No niin, Ruotsin reissu heitetty ja tuossa oli sitten Naatalista kun lähdin, niin ajelin Orivedelle. Eilen illalla ja Orituvalla olin siinä pihalla yötä, siinä onkin paljon, mutta nyt ollaankin sitten jo Jyväskylässä ja tullaan täältä Tampereen suunnasta Ysitietä, niin tässä kun moottoritie alkaa, niin tässähän ensimmäisenä tulee tämä Keljon keskus sitten vastaan, että jos tätä motaria ajaa suoraan tuossa eteenpäin, niin sitähän törmää sitten Keljon keskukseen ja siellähän on nykyään Puuilot ja Citymarketit, Prismat ja Motonetit niin suurimpana, plus että siellä on paljon muutakin kauppaa, kaiken näköistä. APC Keljon kangas on tässä oikealla nyt ja siellähän on menossa piharemontti kaiketin vieläkin, eli sinne on raskaalla ajoneuvolla ajo kielletty. En muista aikaa mihin asti se oli, mutta semmonen siellä on menossa. Kaivinkoneita näkyy olevan, mä näen tästä tonne penkaan yli, että siellä on remontti kesken. Pitäis melkein tarkistaa, että miten se on, mutta muuten kyllä hyvä paikka sekin käy. Joo, me tuosta parin kilometrin päästä niin mehän kurvataan sitten oikealle ramppia alas, lähdetään niin sanotulle rantaväylälle tuossa Jyväskylässä. Ja Keljon keskushan jää sitten tuohon vasemmalle kohta. Joo, tässä tuleekin jo opasteet, että meidän pitää kääntyä tuonne oikeaan, menee tää E4 sinne. Laajavuori, Rautpohja, Keljon keskus ja sairaala, muun muassa Nova, niin sinne pääsis kaikesta jouhevasti, kun tuosta menisi suoraan tätä tietä eteenpäin, mutta me lähdetään tuota ramppia alas, niin päästään tuonne Jyväskylän keskustan suuntaan ja Lutakon suuntaan. E63. Nämä mitään E4 nykyään olekaan nämä tiet, kun nämä on ihan jotakin muuta. Tästä me lasketaan alas tätä mäkiä. Joo, sitä monesti kun itse asustelen tässä Jyväskylän seudulla, asunut jo 15 vuotta, niin ei tule sillä lailla ajateltua, että eihän täällä kaikki asu, niin niille, jotka nyt ei täällä päin asu ja kulkee, niin jos ajelee Jyväskylästä Tampereen suuntaan tai tulee Tampereelta tänne Jyväskylään tätä Ysitietä, niin tää Keljon keskus sijoittuu tähän Jyväskylän niin kuin tavallaan länsipuolelle. Se on nyt juurikin tällä hetkellä tuossa vasemmalla. Siellä on kaikki palvelut melkein mitä ihminen tarvitsee, niin kyllä tässä Keljon keskuksessakin. Isoja liikkeitä, hyvät valikoimat kaikissa tavaroissa. Tästä lähtee sitten tie tuo 18 tie Seinäjoki-Pori suuntaan lähtee tuosta, niin tästä pääsis myös tuohon vasemmalle tuohon Keljon keskukseen, jos lähtisi tästä ramppia tuonne oikealle. Samoin kuin Kuokkalaankin pääsee tuosta. Joo, tästäpä tullaankin sitten tähän ensimmäisiin liikennevaloihin ja tästä jos kääntyisi tuonne vasemmalle, niin pääsisi tuonne keskustaan. Siellä on parkkitalojakin useampia. Sieltähän löytyy muun muassa Toivolan pihaa, semmosia matkailukohteita. Alvar Aalto museo ynnä muuta yliopistokampukset on tässä täällä päässä kaupunkia. Sitten kun tästä ajetaan vähän matkaa eteenpäin, niin Jyväsjärvihän aukeaa tuossa oikealla ja heti tuossa kaupungin keskustan kohdalla kohta, niin on sitten tässä oikealla Lutakko, joka on tämä kaupungin niinku tämmönen kesärantapaikka, satama ja monien tapahtumien näyttämö. Siellä on kaiken maailman festareita, musiikkifestareita ja tapahtumia ja MM-rallin rallifeimi on tuossa myös huoltoalue tässä Lutakossa. Aika suosittu paikka kesäisin, tulee itsekin käytyä tuossa, kun siinä on veneitä paljon ja kaiken näköistä tapahtumaa, niin kyllä siinä tulee käytyä aika usein. Tällä hetkellä taitaa aika hiljasta olla vielä. Muun muassa yksi todella suosittu hampurilaispaikka Mortoni on tuossa Konttiravintola. Ja kaupunkihan on tuolla vasemmalla puolella tuon raan takana ja parikin kävelysiltaahan tässä menee. Saa nähdä milloin Jyväskylä
keksii ruveta rakentamaan tähän ratapihan päälle samanlaisen kannen mitä Tampereella, että siihen saataisiin niin vähän keskustaa levitettyä lisää. Joo, rautatieasema on nyt tuossa vasemmalla justiin. Ja rantaväyläksihän tätä kutsutaan. Tätä kun ajellaan tästä suoraan, niin tämähän menee sitten niin kuin lähtee tuonne Ouluun pohjoiseen päin tämä tie tästä. Ja aika kova liikennehän tässä on ympäri vuorokauden. Tästähän se sitten E4 oikeasti menee, jos lähtisi oikealle, niin Lahti-Kuopio suuntaan lähtisi tuonne oikealle ramppi alas, kiertää tätä Jyväsjärviä ja menee tuonne Vaajakoskelle, niin sehän menee E4 nykyään tuolla Päijänteen itäpuolella virallisesti. Eli periaatteessa nyt kun ollaan tässä, niin sitten ollaan kohta nyt ollaan niin kuin E4 sitten vasta. Seppälän kauppakeskus, ostosparatiisi on tuossa oikealla ja Tourulahan on tässä vasemmalla. Jos ei muuta asiaa Tourulaan, niin McDonald's on tuossa hampurilaisten ystäville. Seppälästähän löytyy tuosta oikealta kauppakeskus Seppä ja siellä on taas sitten kaikki mahdolliset ja mahdottomat palvelut. Tässä kohtihan sitten ennen tätä Laukaan liittymää, niin tässä on Minimani tuossa vasemmalla ja sen takana on tuossa tuo Kankaan asuinalue kautta vanha teollisuusalue, jota rakennetaan parhaillaan ja sinne tulee paljon uusia taloja. Todella hienoa, kaunista aluetta, että joka haluaa Kankaan-alueella käydä, siellä on kans kaiken näköistä kivaa, niin suosittelen vaikka käppäilemään siellä. Mutta me lähdetään tästä tänne Laukaan suuntaan nyt sitten. Sen tien varressa on Vianori ja sitten tuolla Laukaan puolella on sitten se Scania kuorma-autokeskus, jossa se ei ole Jyväskylän Scania, vaan sehän on Laukaan Scania. Puhutaan aina Jyväskylän Scaniasta, vaikka sehän on oikeasti Laukaassa. Tästä jos mentäis oikealle, niin se olisi tuo Taulumäki heti tuossa ja siinähän mä asun itse tuossa Taulumäellä nykyään. Vanhaan Saarijärven tien varressa. Nyt ollaan sitten Laukaaseen menevällä tiellä. Tämähän on Lohikosken tie nimeltään tässä kohtaa. Laukaaseen 20 kilometriä. Ja sinne Scanialle on tästä noin 10 kilometriä. Joo, tässä Laukaan tiellä ollaan. Nythän tässä on kierretty tätä Seppälän liikekeskusta. Se on tuolla oikealla. Siinä oli Prismat ja muuta, mutta siinä lukkeekin Seppälä tuossa oikealle. Vasemmalle jos lähtis, niin pääsis Palokkaan tuosta. Ja me mennään nyt tuonne Seppälän kankaalle. Se on se Vianori tuossa Seppälän kankaalla. Ja Piltemahan tässä on tuossa vasemmalla Jyväskylän tien varressa. Ja siihen on tulossa tuohon Piltemaan jatkoksi. Siinähän ennen oli Plantaakeni lasi-iglu, mutta se purettiin pois. Ja käsittääkseni siihen tulee puuilo tuohon Piltemaan jatkoksi. Uusi siirtyy tuosta Seppälän alueelta tähän Laukaan tien varteen. Joo, nythän sitä sitten tullaan tähän Seppälän kankaan alkupäähän. Tässä on Tokmannia ja muuta tuossa vasemmalla. Ja autoliikkeitä on tässä. Mutta tästä meidän pitää, se Vianorihan on tämän seuraavan valoristeyksen jälkeen tuossa vasemmalla. Mutta raskaalla kalustolla niin meidän pitää tänne Kuormaajan tielle kääntyä vasempaan ja sitten heti oikeaan. Niin päästään tuonne Vianorin takapihalle. Jostain raskaalla ajoneuvolla yhdistelmillä yleensä otetaan ovi numero 9. Ne on aika ahtaita paikkoja siellä, että joka eka kerran tänne tulee, niin sieltä ei oikein pääse
pois peruttelemallakaan häävi. No pääsee sieltä, mutta sanotaanko sillä, että aika lailla tarkkuutta vaatii, kun sinne menee ja pitää tietää mihin on menossa, ettei joudu ongelmiin. Eli se on tämä autoliikkeen takana tuolla oikealla. Mutta me tästä tässä lukeekin, pitää nyt heti kääntyä tuonne oikealle. Tässä lukeekin, että raskas kalusto, tervetuloa, mutta tää on vähän haastava paikka. Kun täällä on näitä autoja, autoliikkeitä ja parkkeerattu ties vaikka miten, niin ei oo sillä lailla ihan herkullisin paikka mennä. Mutta tänne kun ajelee menemään autoliikkeiden välistä, tässä on rintajouppia ja vaikka mitä Direct Expressia. Mutta täällä on sitten Ramirentti tuolla, mutta se Vianori on tuossa oikealla eessä näkyy ja täältä sinne pitää ajaa raskaalla kalustolla, kun menee renkaan vaihtoon, sinne ei muualta pääse. Tämä on se kulkusuunta täällä. Tästä nyt pääsisi tuonne vasemmalle vielä menemään sillä lailla jollakin lailla, mutta tää on aika ahtaita paikkoja. Niin. Joo, tänne rengaskasojen väliin raskas kalusto sisään ajo-ovet 9 ja 10 ja 9 ovelle pyydettiin ajamaan, kun soittelin. Täällä yhtään on ylimääräistä tilaa, että täällä kannattaa sillain tietää mihin täällä ajaa tai muuten tulee äitiä pian ikään. Täältä ei enää oikein peruutella takaisin. No niin, Jyväskylän Scanialla ja huoltotoimenpiteet on suoritettu. Ilmavuoto löytyi alustasta, puhkihankautunut ilmaletku korjattu. Lisäksi huollossa huomattiin, että etuiskareista on tullut noin nesteet pihalle, joten ne joudutaan vaihtamaan, mutta ei ollut hyllyssä, niin se jäi tuonnemmaksi. Ja katos mitä tässä. Scania-merkkistä limonadia. Suosittele Jyväskylän Scaniaa. Scania limonadi. Ai. Tähän limukkaa tämä on. En tiedä, mutta mä vielä. Tämmönen ihan mieto. En tiedä mikä mehulimukka, mutta mikä tää on tää. Ainakin sitruunaa näyttäisi sulla lukevan tuolla. Ehkä se on sitten citronelle, joo. Mutta ei mitään. Lähdetäänpä ajelemaan Lappeenrantaa ja kierrellään sitten tuolta Kuopio Lapinlahden kautta Ouluun vielä ja sitten kotia sieltä. Niin tässä meneekin vielä perjantai ja lauantai ihan kivasti. Meikun matkaa. Joo, tästä kun lähtee Scanialta niin tuonne Lappeenrannan suuntaan, niin se kannattaakin mennä tästä. Mein aina tämän Vihtasillan kautta, Savion kautta varsinkin tyhjällä autolla, niin tästä on ihan kiva mennä ja heti ylivoimaisesti lyhin reitti, että en aja edes Vaajakoskelle tästä vaan käännyn tästä vielä tuonne Järvilinnan tielle ja sitten siitä. Mitähän se tuo navigaattori sanoo, katsotaanpa mihin se käskee ajaa. Joo, navigaattori käskee ajaa tuolta isolla autolla tuolta Vaajakosken kautta, mutta katsotaanpas nyt, tässä on 251 kilometriä olisi nyt matkaa tuonne ja sitä kautta 2054. Katsotaan aikaa. 2054 pitäisi olla perillä Lappeenrannassa tai Joutsenossa. Jos ajas tuolta kautta, katsotaanpa montako minuuttia se lyhenee tuo matka aika, kun mennään tätä toista kautta.
Jos nyt yleensä lyheneekin, jos on vaan mulla mielikuvituksessa. Ei se oo, kyllä mä sen tiedän, on se lyhenne. Kokeillaan. Sisältää päällystämätöntä tietoa. Höpö. Se käskee kääntyä ees takaisin ja sinne ja tänne. Ei mennä ymmärrettää, että täältäkin pääsee. Tää tämmönen kaponen tie, mutta mitäpäs se, kun tuolta tyhjällä autolla se on mukava ajaa vähän tämmöstä ralliakin välillä. Tässä on pahimpia mutkia ja sillä vielä sattuu menemään jalankulkija tuolla. Pitää varautua siihen, että jos tulee auto vastaan, niin siinä tulee ahasta. No ei tullut nyt ketään siinä kohtaa. Mutkaa ja mäkiä. Se käskee tuonne kääntyä vasempaan. Se on sulettu tuosta, että pääsen läpi nykyään. Käsin, että se ei ymmärrä millään, että täältä Savion kauttakin pääsee tuon navigaattoriin. Neulan silmämutka oikeaan. Ja tässä. No joo, nyt sitä ollaan tässä Vihtasilla risteyksessä. Navigaattori haluaisi kääntyä vasemmalle, mutta ei käännytään oikealle. Lieves tuoreen suuntaan. Ei tuu ketään sieltä. Pää menee suoraan Ysitielle tämä näin. Luulis se tuo navigaattorikin pikkuhiljaa tajuava, että ei se tajua. Onpa kumma, vieläkin käskee 3,5 kilometrin päästä kääntyä takaisin. Onpa hurja navigaattori. Ja se jossakin kohti hoksaa, että tämä menee suoraan Ysitielle ja sinne mihin meidän pitikin mennä. No niin, jos ei viimein tajus tuo navigaattoriikin tuossa, kun tuo mentiin tuo yksi risteys ohi, että tästäkin hän pääsee ihan suoraan, niin 2049 perillä sehän näytti tuolla silloin 2054, eli 5 minuuttia tällä oikas se. Ja kilometrejä huomattavasti vähemmän. Eikä tarvitse mennä ruuhkien kautta, kun tämä on vapaata kaistaa aina mennä tämä pätkä kyllä. No joo, paljonhan tässä kerkeskin tapahtua välillä. Siinä käytiin eilen renkaiden vaihdossa ja sitten Scanialla huollossa ja ilmanvuodon korjauksessa. Ja kyllähän sieltä löytyi ilmanvuotoa ja vaikka mitä. Ja iskaritkin oli päästänyt nesteet eestä pihalle, niin nekin menee vaihtoon. Ei ollut hyllyssä, mutta tässä on käyty jo Lappeenrannassa mutkaa ja nukuttu yö. Ja nyt ollaan jo menossa Vitostiellä kohti pohjoista. Joroisten Jari-Pekassa kävi syömässä, robotti toi ruuan pöytään, metsästäjän leike. Oli kyllä hyvä. Mahdottoman hyvä ruoka. Oppa hyvä. Ota se ensimmäisenä. Kun on ottanut oman ruokas. Kiitos. Mä otin ruuas. Minä opin tämäkin joutua jo uusiin hommiin.
Mutta joo, itse asiaan ilmavuotoa on edelleenkin ja tuossa kun tankilla olin, niin aukasin konepelli ja puistelin siellä niitä letkuja, niin niinhän mä sieltä löysin Hytin ilmajousituksen bussille menevä ilmaletku on hinkautunut puhki runkua vasten. Se on vaan niin hyvästi tasaisesti siinä, että kun sopivasti auto on paikallaan, niin sitä kuule eikä huomaa sitä huotua, mutta sitten kun on vähän sitä heilautti letkua, niin hirmuinen tuhina alkoi, että ihan kunnon reikä. En ihan poikkeasti koko putki, mutta reikä kuitenkin iso. Joo, tämähän siis vuottaa näinkin äänekkäästi nyt, kun se on tuosta irti saatu ja se on vähän hierottu tässä. Mutta se on ihan kunnolla tuhissa. Mut ei mitään. Nyt mennään käymään sitten Kuopion Scanialla tässä matkan varrella. Tunnin päästä on siellä Kuopiossa suunnilleen, niin lupasivat sen kattua läpi, niin tuleepahan sekin sitten kuntoon. Siitä kohtaa sitten taas ihmetellään, että mistä seuraava vuoto löytyy, mutta ne on vähän vaikeasti havaittavissa välillä. Pitäisi kaikkia letkuja puistella vähän aikaa, että löytyisi se. Ei aina heti ensimmäisellä silmäyksellä löydy. Mutta mittareista huomaa ja muista, että paineet ei pysy sisällä. Tämmöstä. Komiassa kelissä tässä ajellaan, toistakymmentä astetta pitkästi lämmintä ja hieno keli taas päästä. Joensuu, Outokumpu, Vuorela kääntyy tuonne oikealle. Katsotaanpas, jos me löydettäisiin sieltä se Kuopion Scania pitäisi löytyä täältä, kun lähdetään tuonne Joensuuhun päin ja sitten heti vasemmalle seuraavasta. En ole muistaakseni käynyt tuolla täältähän se pitäisi löytyä. Tästä nimittäin pääsee Joensuuhun tästä. Vähän matkaa tästä näin. Tää käskee mennä 1,5 kilometriä. Mennään nyt sitten tuolta noin. Tuostakin varmaan sinne pääsis, mutta mennäänpäs nyt täältä sitten, mistä navigaattori käskee mennä. En tiedä, onko virheliikko, koska sitä pitänyt jo tuosta mennä. Tuossahan se Scania oli, joo. Kyllä se mentiin nyt kuule ohi, että paukahti. No, ei voi mitään. Käännytään jostakin takaisin. Jospa sitä päästäis täältäkin sitten, joo. Sitä olisi pitänyt kääntyä heti tuosta vasempaa, eikä täältä, mutta jospa täältä pääsis. Kokeillaan. Tämmöstä se on, kun ei ole ennen käynyt. En kahtonut sen tarkemmin, pistin vaan tuohon kännykän navigaattoriin osoitteen, niin ajattaa ihan mihin sattuu. Mikähän ihmeen takia se täältä asti ajattaa, kun suora tie olisi mennyt tuosta. Se on kyllä merkillistä. Merkillistä. Ei mennä
No mennään täältä ilmeisesti tuota liikenneympyrästä tuonne vasempaan, niin siitä ehkä päästään sitten sinne tielle, minkä varressa se Kaaniakin sitten on. Oli tämmönen kiekautus tämä. No hyvä, tuleepahan vähän katseltua maisemia ja näkee vähän muutakin, mitäs täällä muuta on täällä seudulla. Hankkia on ainakin tuossa. Takojan tie. Teollisuusaluetta, joo. Tässä alkaa kohta olemaan tässä. Onko se nyt vasemmalla vai oikealla? Kohtapa se nähdään. Volvo. Ei, tässä on Volvo. Ei nyt mennä Volvolle, kun ajellaan kerran Scanialla, mutta onko se Scania sitten tuossa seuraavassa? Oho, siinähän se on. Katsotaanpas minkälainen piha täällä on. Hetkinen. Katsotaanpas noin. Tuota pääsis niinku noin päin kiertämään tuolta. Mennäänpäs tuonne taakse. Taakse. Joo, ajetaanpas täältä. Ei täällä oikein parkkeeras täällä. Tokko täällä on pitkille autoille missään parkkia? Onko täällä jossakin? Keskellä pihaa joku. Katsotaanpas sitten tuolta. Olisiko tässä sitten? Mikähän tänne oikein on tarkoitettu niinku ajaa? Koeajo katsastus. Paikan lunastaneen. On täällä kyllä 40 metriä. Ei saa mihinkään parkkeerata täällä. No onhan tämä nyt melkoinen piha. Hyvänen aika. Huoltoon tulevat. No niin. Eli se on sitten matka peruuteltavaa tuohon noin. Terve! Moro! Alkaa sulla se keva ilman. On joo, mutta ei täältä löydy näin pitkällä yhdistelmällä parkkia mistään. Mä voisin pihalle, jos ei oo kerta kun tosta maskin alta pääsee. Se on ihan joo tuossa tosi helppo. Mihin mä voin pysähtyä? Ajat tuohon tästä vaikka tuohon nelosoven kohdalle, niin... Joo, pääseekö sitä läpi ajamaan? Vai meinaatko, että jos mä ajan tähän vaan ihan... Ei, jäät vaan tuohon. Okei, noniin.
No niin, tähän sai ajaa sitten. Siellä olikin huoltomies valmiina tossa. Joo, pieni yhteenveto tuosta ilmavuodon korjauksesta Kuopion Scanialla, niin sitten kiersin turhaa ketullenkin sinne, olisi päässyt sitä suorempaakin, mutta täytyy sanoa, että se oli kyllä niin kuin maailman nopein huoltopysäkki. En ole kyllä aikaisemmin yhdelläkään Scania huoltoliikkeessä vierailu niin nopeasti, että en kerkiä autoa pysäyttää, kun huoltomies on jo overvossa. Että 1 piste, vai pitäisikö sanoa 10 pistettä ja papukajan merkki. Tosin kun soitin pari tuntia aikaisemmin sinne kun tiesin missä on vika tarkalleen ja mitä sille pitää tehdä, niin osasin kertoa asian, niin ajoin pihaan tosiaan ja kahtelin parkkipaikkaa siinä, niin huoltomies juoksi jo sieltä ennen kuin sai auton pysähyksiin. Et oliko sulla se ilmavuoto? Että oli kyllä. Se oli nopea palvelu. Ei siinä mennyt 10 minuuttia siinä pihalla. Homma tuli tehtyä ja nyt se vuoto on korjattu tuolta keulasta. Mutta joo, ei se ole 6 millin semmoista muoviletkua ja senhän tuossa tapauksessa pystyy sillä lailla tekemään, että poikki vaan ja pistää jatkoliitin siihen väliin. Mutta kun tökkää ja yhdistää, se on helppo korjata. Mutta mä luulen, että meillä on niin kuin siinä aikaisemmalla videolla tuolla Ruotsin puolella kävin niin kattelin tuolla kärryssä ilmeisesti on taka-akselistossa joku ilmavuoto myös. Täytyy vielä sitä tutkia. Ajattelin ensi yöksi ottaa kärry-ilmaletku irti autosta kokonaan, katsoa, että pysyykö paineet sitten säiliöissä, ettei ole ihan tyhjänä niin kuin nyt on ollut joka aamu. Tai itse asiassa tunnin pysähys on aiheuttanut sen, että ilmasäiliöt on tyhjänä ja pitää 10 minuuttia käyttää autoa, että pääsee liikkeelle. Näitä vaan tulee ja välillä niitä ei löydy helposti ja nyt on autosta muutama vikaa löydetty ja toivottavasti asia olisi nyt paremmassa kunnossa ja jamassa ja näillä taas mennään eteenpäin. Tämmöstä se on puuhastelua. Joo, tässä ajellaan 88 tietä menemään. Kohta ollaan Pyhännällä. Lapinlahdelle tuossa jätin taas kuorman ja tuli käytyä siinä Matia-Liisan asemalla suihkussa. Siinä on oikein rahtaritilat, on hyvä suihku ja sitten siitä saa semmoista pikkupurtavaa. Siellä on kyllä tosi monipuolinen se valikoima siinä, niin kuin siinä tiskillä, että sitähän ei saa enää Lapinlahden Matia-Liisan asemalta polttoainetta ollenkaan niin kuin henkilöautoihin, mutta sähkölatauspaikkoja on paljon ja väkiä oli nytkin tupaa täynnä ja ruokaa sai monenlaista. Mennessä kävin kahvilla siinä ja nyt kun olin saanut kuormat purettua, niin kävin vielä sitten siinä suihkussa ja tosiaan söin sitten siitä semmoista pizzaslicea, oikein semmoinen rahtarin unelma iltapala tai välipala. Oikein rasvasta olikin. Ihan huvitti, kun se oli niin rasvasta. No, mutta ei se mitään. Nyt ollaan Pyhännällä, ajetaan tästä vielä ohi. Vielä päivää riittää just sen verran, että tuonne Pulukkilaan taas pääsee. Pulukkila APC-pihalle, se onkin jo tuttu paikka, niin sinne taas kiertelemään sitä vanhaa matkakeskusta Selliä, mikä se onkaan. Niin kahtomaan, josko siellä olisi yhdelle autolle paikka. Siitä sitten huomenna pyörähtää Ouluun käymään. Ja sieltä sitten Keski-Suomia kohti kotiin, ja kunhan saa kuormaa sieltä päälle. Joo, nyt ollaan tosiaan Pyhännällä. Tässä on APC ihan ja kauppa tuossa. Siinä on muutamalle autolle rekaalle paikka tuolla takana ja sitten tässä ihan tien varressa eessä niin on kans mahdollista, jos tässä yöksi joskus menee, mutta enpä ole tainnut tässä yötä olla
Pitkään. Kajaanin tie, joo. Liikekeskus Pyhäntä on tuossa. Siinä on salekauppa ja sitten siinä on hotellikin jonkunlainen. Kahvi, restaurant. Oikein mukava paikka. Tuossa käynyt monesti kaupassa ja muuta. Nuoriso näkyy polkupyörillä keulivan tuolla pihalla. Ei ole iso paikka tämäkään tää Pyhäntä. Ja siitä pääsee muuten Kestille, joo. Kaunis paikka tää on. Tässä on tätä vesistöä ja muuta. Joskus teillä oli leirintäalue tuolla oikealla. Tuosta mentiin vähän matkaa, mutta se on vissiin nykyään kai kaavoitettu ja rakennettu. Siinä ei taida enää sitä leirintäaluetta olla, näin mä oon käsittänyt. Tässä oikealla on muuten tuommoista puskaparkkia. En tiedä mikä tämä on tää paikka, mutta siinä on tommonen jännä. Joo, tässä on tätä vesistöä ja sitten tässä on näitä tehtaita. Tässä on ikkuna- ja ovitehas, semmonen kuin Piklas näkyy olevan. Pyhännän järvi on näköjään. Ai, melkein on Tyynijärvi. Hienosti aurinko laskee tuonne taivaanrantaan, niin peilaa tuosta pinnasta. Ei nyt ihan tyyni ole, mutta melkein. Sitten tässä nyt tulee näitä talotehtaita kohta ja ennen sitä on tuossa tuo P-paikka, niin siinä on kioski. Ainakin kesäisin siinä on aina kioski ollut auki. Liekköhän tuo tälle kesään auki? Mahdollisesti. Enkä tiedä näistäkään talotehtaista, että mitä kaikkia taloja täällä nykyään rakennetaan, vai rakennetaanko mitään. No mä luulen, että täällä rakennetaan. Talotehdas siinä lukee. Katsotaanpas, täällä oli semmonen kuin Lappavalla. No siellä on se edelleenkin Lappavalla. Ainakin seinässä lukee sillä lailla. Mitä liet tekevätkään, varmaan taloja. Mut sitten tässä on tää piharakennussauna tuolta mökkifirma Lapelland. Oisko se näin ollut, että ne tehdään täällä? On joo, Lapelland. Huvilat, mökit. Oho, siinä olikin muuten aika pitkä rivi noita mökkejä ja kärrykyyvissä olevia mökkejä ja saunoja ja piharakennuksia. Ja sipsitehas on muuten tuossa ja sitten täällä on tuo Salhus, näyttäisi olevan tuolla sitten. Ainakin. Maustetie. Joo. Sipsithän on mausteisia. Kyllä. Jatketaanpas tästä vaan sitten kaikessa rauhassa. Kohta ollaan Pulukkilassa. Joo, tähänhän mahtui vielä yksi paikkakunta tähän Pyhännän ja Pulukkilan välille, nimittäin Piippola. Olemme juuri tällä hetkellä Piippolassa. Piippolassa näyttäisi olevan SEO tuossa oikealla ja vasemmalla kirkko. Oikein ristinmallinen kirkko. En hirveästi tästä Piippolasta tiedä yhtään mitään, mutta tästä sitä ohi tulee ajettua. Mut se meni jo. Joo. Ei oo kovin iso kylä, mutta on paha kuitenkin. Mutta Piippolan vaarista on semmonen laulu olemassa. Onkohan se täällä? Mitenkäs se menikään? Piippolan vaarilla oli talo, hiiala hei. Vaari se hoiteli lampaitansa, hiiala hei. Mä siellä ja mä täällä, siellä mä täällä mä. Joka puolella mä, hiiala hei. Joo, saattaako tarpeeksi ajaa tuhansia kilometriä, niin saattaa ruveta jopa laulattaa, vaikka ei osais laulaakaan. Joo, jätetään se siihen. Joo, tuo äskeinen laulunäyte tuli tosiaan 40 vuoden takaa. En kyllä oo hirveästi laulanut. Voi olla, että omille lapsille on laulanut, mutta siitäkin täytyy olla 20-30 vuotta. En muista laulani, mutta sieltä se vaan tuli.
Näin saavumme Pulkkilaan taas vaihteeksi. Jyväskylää vasempaan oikealle Ouluun. Eli Nelostielle tullaan nyt. Mulla on päivää jäljellä tasan 9 minuuttia, eli 15 tunnista on 9 minuuttia jäljellä. Ajoaikaa olisi varmaan jonkun verran enempi. Mutta päivä loppuu, niin tähänhän sitä on jäätävä. Toivottavasti tänne johonkin saa auton mahtumaan. Saapa nähdä. Yllättävän täydeltä näyttää, vaikka on perjantai-ilta. Se, että täällä voisi olla niinku tilaa, mutta katsotaanpas miten tässä käy, kun päästään tuonne Tsiikaamaan, että onko täällä tilaa vai ei. Täällä on useampi auto kyllä parkissa. Olisiko niin, että tuolla reunassa olisi vapaana tuo paikka? Joo. Täällä mulla on se vakiopaikka tuolla reunassa. Tämän vanhan huoltoasemarakennuksen takana. On täällä ainakin kolosta, jos ei muuta. Puut kasvaa kyllä tossakin on sillä, että sen ei pääse enää sisällekään kohta. Jännä, että se tuokin rakennus tuohon niin omehtuu ja se ei. Siitä ei oo kukaan kiinnostunut. Joo, täällä reunassa tää paikka. Tässä vasemmassa reunassa, niin tää on se yksi paikka, missä mä ihan mielellään aina parkkeeraan silloin kun tässä käy, jos tää on vapaana. Ai, heiluu. Mä puhuta penkiltä. Ja pölisee näköjään. No ei siinä mitään. Vähän oikastaan tuonne ja peruutellaan tuonne Sepä on siinä. Ei muuta kuin hyviä öitä. Lähdetäänpäs taas tästä Pulkkilasta, niin lähdetäänpäs tästä taas ajelemaan Oulua kohti. Hyvin nukuttiin. Se oli taas pakkasen puolella taas yö. Ei enää oo kuin -1 astetta, että ei tää nyt enää pahaa oo, mutta on se luvannut vielä ensi viikollekin näitä yöpakkasia. Laittaa mennä niin, että päästään toukokuulle asti ennen kuin nämä yöpakkaset loppuu. Ja sehän tarkoittaa sitä, että siellä on vielä routaa maassa, kun yöllä on pakkasta, niin ei se routa sieltä oo kavonnut mihinkään. Katsotaan taas minkälainen liikenne on näin lauantai-aamuisin täällä Nelostiellä. Joo, mulla oli kärry tuossa irti autosta, paineilmaletkut yö yli, niin halusin vähän verrata, että miten se vaikuttaa. Aika runsaasti siellä on vuotua tuolla peräkärrynkin jossakin akselista venttiilihässäkään tuntumassa, että täytyy sekin vielä käyttää pajalla näköjään, joo.
Vaatii näköjään tällä kertaa vähän enempi ponnisteluja, että saa nuo paineilmavuorot kuriin. Ne jotenkin paheni nyt tässä kevät sesongin aikana. Että pilviä on muodostunut. Liekko tästä tulee nyt pilvinen päivä vai paistaisiko tuo aurinko kuitenkin? No sehän nyt nähdään tässä kun päivä ajella, että mikä tästä tulee. Toistaiseksi on kuiva keli. 0700 392 111. Vuotipuksut. Soittaminen studion numeroon maksaa 3 euroa 64 senttiä alkavalta minuutilta, plus paikallisverkko tai matkapuhelinmaksu. Voit osallistua myös tekstiviestillä. Lähetä viesti numeroon 17106. Viestin hinta on 4 euroa 50 senttiä, 160 merkkiä. Paljon on viestejä käymättömään ja niitä käydään tässä hyvinkin paljon tämän tunnin aikana läpi, mutta totta kai otetaan myös puheluita hyvään hetkeen. Täällä viestien puolella ostettaisiin maanalainen öljysäiliö, muovi tai lasikuitu, ehjä, Oulu, Kokkola, Vieska ympäristöineen. Puhelinnumerosta 0. Sitten myynnissä hippo, taitto, pyörä, 65 euroa. Sitten löytyisi Skoda, Volkswagen takajarru, rumput ja kengät. Yhteensä 80 euroa. Uusia vihannissa nämä. Ja puhelinnumero on 0, kuka soittelee? No niin, huomenta päivää. Päivää. Ois myytävänä. Mitäs löytys? Elikkä Volvo V70 vuosimalli 2003 ja D5 dieseli. Ja katsastuksessa käytetty ajoaikaan 7.5. asti ja olisi semmoselle D7-miehelle. Helpoja pitäisi vähän hitsata ja raiettaa väliä ja muutama poltin vaihtaa. Muuten ajolle hyvä moottorille ja vaikka ne tuulilla sitten on hyvänä. Nastarin kato alla alumiinivankkeella ja hinta on 7,5 euroa. Ja sitten olisi renkaita 235 67 tuosta C-renkaita ilman vankkeita. Mä oon ollut Mersun Sprinterissä. Hinta on noin 5 milliä, 5 millin 2 puolen ja niitä on 12 kappaletta ja sitten saa tulla valitsemaan 40 euroa. Sanottako 30-50 euroa kappale saa tulla valitteen ja sitten on Mersun Sprinteri käy alumiinivankkeet kesärenkkala 225 7015. Nehän käy 96-2005-vuotiseen, niin semmoset rekkaat alumiinivankkeella myös 3,5 euroa, niin